Pahinta, mitä ihminen voi itselleen tehdä, on itsepetos. Ja minä olin kirkossa 28 vuotta itsepetoksessa. Usko antoi mahdollisuus saavuttaa asioita, mitä en olisi koskaan uskonut tavoittaa. Tänään olen yrittäjä. Minulla on oma asunto, mitä Jumala antoi. Minulla on myös 2 yritystä, mutta tämä oli virheeni. Aloin käyttää uskoni ja visiona oli aineellisia asioita. Ajan kuluessa huomasin, että sisälläni oli tyhjyys, mitä raha ei pystynyt täyttämään. Matkat, autot ja kauniit paikat, joissa kävin, eivät täyttäneet. Tuli hetkiä, jolloin otin autoni vain mennäkseni ulos, vaan itkeäkseni. Kaikki johtui siitä, että olin sivuttanut Pyhän Hengen saamista, eikä priorisoinut häntä. Aloin tehdä vääriä päätöksiä, ja yksi niistä oli ensimmäinen avioliitto, joka ei kestänyt kauan, ja toi minulle traumaja sekä paljon kärsimystä. Toinen avioliitto sydämeni valitsi taas väärin. Menin naimisiin, ja tällä kertaa kesti vielä vähemmän kuin ensimmäinen avioliitto. Mentuani 3. kerran avioliittoon olin jo kirkossa. Tutustuin hänen ja menimme naimisiin, mutta olin edelleen tyhjä. Minulla ei ollut innostusta eikä iloa. Minulle alkoi masennus ja ajattelin jopa kuolema. Loputtomassa etsinnässä, täyttääkseni tämä tyhjyyden, päätin tulla äidiksi. Ajattelin, että lapsen saaminen on se, mitä tarvitsen ollakseni onnellinen. Tulin raskaaksi, mutta 8. viikona tuli spontaani keskenmenon. Silloin menin taas alaspäin. Sen ilon, sen odotuksen, jonka olin saanut sisälleni, että se ratkaisisi tyhjytteni, täyttäisi se, mitä sisimmässäni sattui. Ja olin taas suurun edessä. Silloin kapinoin Jumalan vastaan ja sanoin, Jumala, minä keskittyin sanasi, Herra, sinä olet sanonut, että se, joilla on uskoa, voi pyytää mikä tahansa, ja sinä tekisit, etkä tehnyt niin. Muutuin ihmisestä, joka oli savuttanut monia asioita menneisyydessä negatiiviseksi ihmiseksi. Tuli se hetkiä, että en pystynyt enää peittämään sitä surua, joka oli sisälläni. Se suru alkoi näkymän sisältäni ulos. Olemukseni oli surullinen. Minun sanat olivat negatiivisia. Käyttökseni osoitti, että en olisi koskaan tavannut Jumalan. Ja minä koin, että Jumala oli sallinut näitä vaikeita tilanteita, jotta ymmärtäisin, mitä puuttuu. Asiat, jotka satuttivat minua ja veivät voimani. Se tyhjys sisälläni oli Pyhä Hengen puute. Aloin kapinoida, mutta ei enää Jumalan vastaan, vain siitä, että minulla ei ole Pyhä Henkeä. Ja sitä tyhjyyttä, joka vei voimani. Kauan sitten olisin saanut Pyhä Henki, jos olisin laittanut etusijalle. Kapinoin tietyllä tavalla, että muistan piispamassedon saarna. Hän sanoi näin, ole rehellinen, puhu Jumalalle ja nosta sanan puhuakseni Jumalan kansaa. Minä sanoin Jumalalle, Jumalani, katso kaikki mitä olin voittanut, kun visiona oli aineellisia asioita. Katso missä kunnossa olen. Olen rikki sisältä. Olen taistellut 28 vuotta pienestä asti ja olen antanut sydämelleni haluamasi, mutta en halua tehdä enää. Minä haluan Jumalani, että rikkot minut. Rikko minut kokonaan, näin minä rukoilin. Jumalani, rikko minut kokonaan ja tee minut uudelleen. Tarvitsen Pyhän Hengen, ilman häntä en pysty jatkaa. Osallistuin Jumalan palvelukseen ja Jumalan palveluksen jälkeen etsin pastorin ja sanoin, että haluan käydä vesikasteissa. Hän kastoi minut vedellä ja lähdin sieltä onnellisena. Pyhä Henki oli jo usein pyytänyt kasteelle. Vähän aika sitten alkoi Israelin kampanja vuonna 2023 puolessa välissä.
Minä sanoin itselleni, nyt on aikaani. Tämä kampanja on erilaisin, mitä olen tehnyt aikaisemmin. Visioni ei ollut enää poikani, sillä olin menettänyt hän sekä ilon ja elämän halun. Olin menettänyt myös elämän tarkoituksen. Minulla ei ollut enää mitään. Ainoa tarkoituksen tässä kampanjassa oli pyhä hengen saamista. Nyt on. Joko Herra tekee jotain, tai en enää tiedä, mitä voi tapahtua, koska annoin kaikki voimani tähän, eikä mitään ole jäljellä. Nousin alttarille, kosketin sitä ja sanoin, nyt Herra, jätän kaikki sinun käsisi. Tulin alttarilta alas. Eikä pyhä henki tullut. En saanut pyhän hengen kastetta sinä päivänä. Mutta lähdin sieltä erilaisena. Menin alttarille 9. heinäkuuta ja 20. menin lääkärille ja löydettiin punasarjastani tyhmy. Muistan, että palasin kotiin yksin autollani itkien. Muistan sanoa näin, Jumalani. Herra Jeesus, muistinkin, että piispamassedo sanoi, että Jeesus on se, joka kastaa pyhällä hengellä. Ja sanoin Jumalalle näin, Jumalani, Herra Jeesus, jos Herra et kasta minut pyhällä hengellä, tämä on minun loppuni. Elämäni pahimmassa hetkessä, kun olin eniten ahdistunut, eikä pahempaina voisi tapahtua. En olisi odottanut, että pyhä henki tulisi siinä hetkessä. Mutta hän tuli. Herra Jeesus kastui minut pyhällä hengellä. Se suru, se pelko, pelkäsin koko ajan. Pelkäsin kaikkia. Se ahdistus, se taakka, se suru hävisi. Tunsin niin vahvasti pyhän hengen läsnäoloa. Itkien vielä aloin nauramaan ja sanoin Jumalalle oikeasti Herra, tässäkö? Aloin ylistää häntä, sanoin kiitos, kiitos. Olin täynnä niin suurta iloa, että tähän päivän saakka on pystynyt joka päivä. Muistin ja ymmärräsin sen ilon, sen uskomaton hetki, minkä olin nähnyt toisten ihmisten todistuksissa, kun pyhä henki oli tullut heihin. Sanoin Herralle, että nyt elän. En ollut oikeastaan elänyt ennen tätä päivää. Olen uudesti syntynyt. 23. päivä sunnuntai-aamuna Jumalan palveluksen jälkeen menin vessan ja kyhmy, joka löydettiin vähän aikaa sitten, tuli kokonaisena ulos. Muistan varaman ajan samalle lääkärille, jonka kanssa olin aikaisemmin asioin. 27. päivässä menin tutkimuksen uudestaan. Kerroin lääkärille, että kyhmy oli tullut kokonaisena ulos. Lääkäri sanoi, tuli ulos. Täytyy tarkistaa. Koko urani aikana näin sen tapahtuvan vain yhdellä potilaalla. Tehtiin kaikki tarvittavat tutkimukset ja lääkäri sanoi, sinä olet parantunut. Ei ole mitään enää. Kaikki on normaalia. Ole terve. Tänään olen avioliitossa. En ole eronnut enää. Luojan kiitos. Avioliittoni on siunattu. Jumala antoi minulle aviomiehen, joka on uskovainen. Olemme samassa uskossa sekä palvelemme Jumala yhdessä. Tänään olen onnellinen. Sellaista onnellisuutta, joka ei tule enää ulkopuolisista asioista. Ennen etsin ulkopuolisista asioista, kuten onnellisuutta, täyttääkseen sisimpääni. Tänään sisimpääni täytää minut myöskin ihmisen lähelläni. Tänään ollakseni rehellinen. Jos Jumala päättää ottaa pois kaikki, mitä hän on antanut, olisin silti onnellinen, kuten nyt olen. Ja kuten piispa Renato sanoi viimeisen Israelin kampanjassa, jos uskoisimme, istuisimme siihen tuolille antaman todistuksemme. En vain voinut kuvitella, että minä voisin olla täällä osallistumassa niin upeasta hetkestä. Olen tänään Jumalan vallittu.